hyvä heijastimen katselija, niin haluaisin puhua sinulle lyhyesti jotakin neljästä eri joulun väristä. Sellaista väreistä, jotka myöskin löytyvät Raamatun lehdiltä. Tiedämmehän, että Jumala rakastaa värejä. Hänen luomansa luonto on erittäin värikäs ja kaunis. Thank you.
Hyvä ystäväni, katselijani, olen ollut jouluheijastimen 78 ääressä. Minulla on ilo toivottaa sinut Betania kirkossa pidettäviin joulutilaisuuksiin. Sunnuntaina, joka jouluaatto 24. päivä, on Betania kirkolla aamutilaisuus kello 11. Jouluaamuna 25. päivä kello 8 on joulukirkkomme. Olet sydämellisesti tervetullut näihin jouluajan tilaisuuksiin. Toivon, että olet pitänyt jouluheijastimesta tänä iltana. Ja omasta puolestani ja myöskin heijastimen puolesta toivotan sinulle oikein hyvää ja siunattua joulua. Thank you.
hyvä ystäväni ja katselijani, tervetuloa Heijastin ohjelmaan. Täällä Lauri Tomminen, Betania-seurakunnan laulajat ja soittajat. Tulemme luoksesi joulusanoman kanssa. Mukana Betania-seurakunnan kuoro, lauluryhmä, Iris Tarvyy, Arno Vuotilainen, säästäjinä Marjatta Pennanen, Heidi Vuotilainen ja Outi Tomminen. Ja nyt on vuorossa Betania-seurakunnan kuoro. Yeah.
Heidi Kulttuurin. Minä olen Liisa Korhonen. Minä olen Saara Lappalainen. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Ha ha ha.